Tällä seuraavalla videolla tarkastellaan sitten ilmiötä, jota kutsutaan inflaatioksi. Inflaatio on tietenkin yksi tämmöinen keskeinen makrotaloustieteen käsite, joka on nyt syytä ottaa käsittelyyn. Eli tällä seuraavalla kaudella olen ottanut tuon oppikirjan sanastosta, mitä inflaatiolla tarkoitetaan, eli sillä viitataan yleensä tämmöisen yleiseen hintatason nousuun, jota sitten mitataan eri tavoin, mutta tavallisesti vuositasolla. No, inflaation vastakohtana on deflaatio, eli hintatason lasku. Ja jos mietitään, että miten inflaatio nyt sitten vaikuttaa talouteen ja esimerkiksi tähän kokonaiskysyntään ja tarjontaan, niin jos meillä on hyvin korkea inflaatio, eli hinnat nousee hyvin nopeasti, niin se ei tietenkään ole kovin hyvä asia, varsinkaan semmoiselle ihmiselle, jolla on paljon säästöjä, koska sitten se säästöjen arvo putoaa. Mutta sitten toisaalta myöskään tämä deflaatio vasta paha myrkky talouden kannalta onkin, koska jos ajatellaan, että olisitte esimerkiksi hankkimassa jotain vähän isompaa, esimerkiksi älypuhelimen tai tietokoneen. No nyt jos meillä on deflaatiota, eli me odotetaan, että jos odotetaan viikko tai odotetaan vaikka kuukausi, niin se saman älypuhelimen tai tietokoneen saisi huomattavasti halvemmalla, jolloin silloin tietenkin kuluttajilla on kannustin lykätä niitä hankintoja. Ja tällöin tietysti, kun ihmiset lykkäävät kulutuspäätöksiä myöhemmäksi, silloin taas taloudessa on taipumus sitten siirtyä taantumaan. Eli juuri sen takia tämmöinen deflaatio on pidetään, että se on todella myrkkyä talouden kannalta. Ja senpä vuoksi keskuspankilla yleensä tavoitteena on, että pidetään se inflaatio kohtuullisena, mutta ei liian korkeana. Esimerkiksi semmoinen 2% inflaatiovauhti on ollut pidemmän aikaa esimerkiksi Euroopan keskuspankin tavoitteena. Eli tähän viitataan tällä inflaatiotargetointitermillä, jonka myös otin tälle kalvolle mukaan. Eli keskuspankkihan pystyy tietenkin sääntelemällä rahan tarjontaa, esimerkiksi ohjauskoron avulla pystyy vaikuttamaan siihen, että mikä se inflaatio on. Ja tietenkin, jos mennään historiassa taaksepäin, että mistä esimerkiksi semmoinen hyvin tämmöinen korkea superinflaatio on johtunut, jos keskuspankki lähtee esimerkiksi sitten vaan painamaan rahaa enemmän, jolloin se rahan ostovoima pienenee, jolloin tästä seuraa helposti inflaatio. Eli tässä kohtaa tämä keskuspankin rooli tämän rahan tarjonnan säätelijänä on hyvin merkittävä, ja keskuspankki pystyy tähän inflaatioon vaikuttamaan. Ja tästä, jos ajatellaan ihan viimeaikaista kehitystä, niin keskuspankit ympäri maailmaa mukaan lukien Euroopan keskuspankkihan ovat lähteneet nostamaan nyt tässä viime aikoina ohjauskorkoja, kuten olette ehkä talousuutisista huomanneet myöskin. Ja tällä on tietenkin yhteys tähän inflaation kiihtymiseen. No, tässä kalvolla mainitaan myös, että inflaatiotargetoinnissa tavoitteena on saada inflaatio pysymään lähellä hallituksen määrittämää tavoitetta. Tässä yhteydessä ehkä on hyvä muistaa myös, että Suomen hallitushan ei pysty asettamaan ainakaan suoraan inflaatiotavoitetta, koska olemme tässä valuuttaunionissa, eli Euroopan keskuspankki voi tätä inflaatiotargetointia harjoittaa, mutta siihen Suomen hallituksen mahdollisuus on kuitenkin, vaikutusmahdollisuus on hyvin olematon. Eli siinä mielessä Suomessa tämmöistä inflaatiotargetointia kansallisella tasolla ei voida enää nykyoloissa harjoittaa. Mutta palataan siihen hieman myöhemmin, kun puhutaan sitten näistä talouspolitiikan keinoista. No, jotta puhutaan sitten, mennä hieman konkreettisemmin tähän inflaatioon, että miten inflaatiota mitataan. Ja ehkä tämmöinen helpoin käsittää
käsittää on tämä tämmöinen kuluttajahintaindeksi, jota käytetään hyvin laajasti tämmöisenä yleisen hintatason mittarina. Ja tietenkin meillähän on taloudessa hyvin monenlaisia erilaisia tavaroita ja palveluita, ja niillä on, voi olla hyvinkin erilainen hintakehitys. Joten kuluttajahintaindeksi tarkoituksena on koostaa tämmöinen tyypillisen kuluttajan tämmöinen tavara- ja palvelukori, joka koostuu muun muassa elintarvikkeista, asumisesta, vaatteista ynnä muusta, mihin yleensä ihmiset kuluttavat rahansa. Ja näiden eri tuotteiden hinnoille, niille asetetaan myös eri suuret painot sen mukaan, että mikä on näiden tuotteiden osuus tyypillisesti kotitalouden kulutuksessa. Esimerkiksi asumiseenhan käytetään hyvin, hyvin suuri osa tuloista, joten asumisella on kohtalaisen suuri paino verrattuna esimerkiksi joku yksittäiseen elintarvikkeeseen. Eli siellä nimenomaan otetaan mukaan myöskin tuonti elintarvikkeiden hintojen vaikutus, koska sillä pyritään nimenomaan kotimaista hintatasoa mittaamaan. No nythän tämä viime aikoina tätä videota tehdessä inflaatio on kiihtynyt aika voimakkaasti, ja siellä on tietenkin hyvin eri suuria, hyvin eriävää tämä hintakehitys. Se lähti liikkeelle erityisesti energian hintojen noususta, joka sitten on läheisesti yhteydessä muun muassa elintarvikkeiden hintojen nousuun. Mutta sen sitten täytyy myös muistaa, että on olemassa tavaroita ja palveluita, joiden hinnat eivät taas suhteellisesti ole kallistuneet. Eli tämmöinen hintaindeksi tietenkin nappaa sitten siltä osin sitä inflaatiota, kuin mikä näiden kallistuneiden tuotteiden paino siinä indeksissä on. Ja sillä mielessä myöskin sillä indeksillä on merkitystä, että millaista indeksiä käytetään. Kuluttajahintaindeksin lisäksi on myös muita indeksejä olemassa, esimerkiksi tuottajahintaindeksi. Ja sitten on esimerkiksi rakennuskustannusindeksi, joka pyrkii sit mittaamaan, kuinka paljon rakentamisen hintataso muuttuu ajan myötä. Eli useita erilaisia tämmöisiä hintaindeksejä on olemassa, mutta tämä kuluttajahintaindeksi tavallaan tietenkin sitten pyrkii mittaamaan sitä kuluttajan näkökulmasta. No sitten tätä on seuraavaksi tämmöinen bruttokansantuotteen vertailu yli ajan vaatii tietysti myös sitä, että korjataan jotenkin tämmöinen hintatason muutoksen eli inflaation vaikutusta. Ja siinä käytetään tämmöistä niin sanottua BKT-deflaattoria, joka on myöskin tämmöinen hintaindeksi, joka sitten tavallaan painottaa sen mukaan, että minkälaiset vaikutus näillä eri hinnoilla on nimenomaan tämän bruttokansantuotteen, eli tavallaan kokonaisarvonlisäyksen tuottamisessa. Ja tosiaan mainitsen, että pitää korostaa, että yleensä kun puhutaan esimerkiksi bruttokansantuotteen muutoksesta ajan myötä, on tärkeää, että käytetään nimenomaan reaalista bruttokansantuotetta. Sen takia olen korostanut sen punaisella värillä, eli semmoista inflaatiokorjattua bruttokansantuotetta, koska muutenhan se bruttokansantuote ei ole oikein vertailukelpoinen, koska muutenhan tämmöinen hintojen nousu, eli inflaatiohan niin kuin automaattisesti kasvattaisi muuten sitä bruttokansantuotetta. Joten sen takia yleensä käytetään tämmöistä inflaatiokorjattua reaalista bruttokansantuotetta. No, tässä kuviossa nimenomaan on tämä hintaindeksi, jota käytetään tässä inflaatiokorjauksessa, siis ei bruttokansantuote, vaan se hintaindeksi, jota käytetään tämmöisen reaalisen bruttokansantuotteen laskennassa. Ja tämä kuvio on otettu suoraan tuolta Tilastokeskuksen tietokannasta. Tuossa kuvion alapuolella on linkki tuohon tietokantaan, ja suosittelisin, että käykää katsomassa, minkälaista kaikenlaista tilastoja sieltä löytyy. Siellä on paljon hyödyllisiä tilastoja, joita ihan
monissa eri yhteyksissä pystyy hyödyntämään, ja se on ihan ilmaiseksi saatavissa. Eli kannattaa tuohon Tilastokeskuksen tietokantaan ehdottomasti perehtyä, jos olette yhtään taloudesta ja kansantalouden kehityksestä kiinnostuneita. Sieltä löytyy muun muassa tämäkin BKT-deflaattori, jonka olen tähän kuvannut. No, tässä vaikka viime aikoina tämä inflaatio onkin kiihtynyt, niin tämän kuvaajan perusteellahan viimeiset vuosikymmenet tämä hintojen nousuhan on ollut kohtalaisen vakaata ja myöskin maltillista verrattuna siihen, mitä se oli tuolla esimerkiksi tuon kuvaajan alkuvuosina 1970- ja 80-luvuilla. Eli myöskin tietenkin tämä Suomen EU-jäsenyys ja rahaliiton jäsenyys on omalla tavallaan niin kuin auttaneet hidastamaan tätä inflaatiota Suomessa. No nyt tietenkin tämä ihan viimeaikainen kehitys on nyt sitten ihan kokonaan oma lukunsa, mutta siinä mielessä tämä pitkän aikaa hintojen nousu on ollut kohtalaisen vakaata, ja sen takia ehkä sitten tähänkään inflaatio ei sillä tavalla ole näkynyt uutisotsikoissa ennen kuin nyt ihan viime aikoina. No, sitten on ehkä syytä myöskin miettiä, että miten inflaatio vaikuttaa sit eri ryhmiin, ja erityisesti tietenkin sillä on erilainen vaikutus säästäjien ja toisaalta ihmisten kannalta, joilla on paljon velkaa. Ja esitetty kuvio on se sama tasekuvio, joka minulla oli edellisessäkin videossa. Ja sen lisäksi olen ottanut tähän mukaan tämän niin sanotun Fisherin yhtälön. Eli Fisherin yhtälön mukaan reaalikorko saadaan nimelliskoron ja inflaatiovauhdin erotuksena. Ja jos tällä hetkellä mietitään, että me ollaan yhtä aikaa huolissaan korkojen noususta, mutta mä olen tällä sinisellä värillä tällä kalvolla ottanut tuossa, kun valmistelin näitä kalvoja, niin elokuun lopussa 12 kuukauden Euribor-korkeota me voidaan ajatella tämmöisenä nimelliskorkona esimerkiksi asuntolainaa ottaneelle henkilölle, niin nimelliskorko oli lähellä 2% tai 1,8%. Sen sijaan inflaatio kesäkuusta 21 kesäkuuhun 22 oli 7,8%. Eli tällöinhän sitten reaalikoroksi tulee negatiivinen arvo kuin nimelliskorosta. Jos ajatellaan, että tuo nimelliskorko oli 1,8% suurin piirtein ja taas inflaatio 7,8%, saadaan reaalikoron arvoksi negatiivinen -6%, mikä on tietysti aika poikkeuksellinen arvo. No, mietitään nyt sit seuraavaksi tätä tasetta tässä kuviossa, eli riippuu tietenkin, että missä muodossa meidän varat on ja missä muodossa meidän tavallaan miten tämä vaikuttaa meidän nettovarallisuuteen. Et jos meidän varat koostuu lähinnä pankkitalletuksesta, jos meillä makaa rahaa pankissa, jossakin säästötilillä esimerkiksi, niin tietenkin varallisuushan tavallaan siinä vähenee käytännössä, jos meillä on korkea inflaatio ja alhainen korkotaso. Eli tietenkin tämmöisessä tilanteessa kuin mitä nyt, niin tämmöinen rahan pitäminen pankissa, pankkitilillä tai säästötilillä ei kuulosta hirveän hyvältä. Eli säästäjän kannalta tämmöinen inflaatio on tietenkin hyvin huono asia. Ja mietitään sitten velallisen kannalta, jos meillä on sen sijaan, että meillä on säästöä, niin meillä onkin velkaa, niin riippuu tietenkin sitten, että missä muodossa se varallisuus on, mutta jos ajatellaan nyt vaikka tilannetta, että meillä on asunto, omistusasunto ja sitten meillä on pankissa velkaa, niin se velan nimellisarvohan pysyy se euromääräinen asu samana riippumatta siitä, mikä se inflaatio oli.
Eli nyt sitten, jos meillä on negatiivinen reaalikorko, niin voi olla tietenkin hyvä asia, että meillä olisi velkaa, koska silloin sen reaaliarvo periaatteessa inflaatio syö sekä sitä pankkitalletusta että sitä velkaa. Mutta jos sitten se meidän varapuolella, tuo sinisellä puolella, onkin sitten jonkinlaista reaaliomaisuutta, jonka arvo myöskin kasvaa inflaation myötä. Niin jos siellä on esimerkiksi osakkeita tai kiinteistöjä, jotka yleensä niiden arvo inflaation myötä myöskin kasvaa, niin silloin tämmöisessä tapauksessa nämä velallisten tai velka voi olla inflaatio voi olla velallisten kannalta hyvä asia, koska silloin tuo varat pysyy muuttumattomana reaalisesti, mutta velan osuus pienenee, jolloin nettovarallisuus kasvaa. Eli siinä mielessä inflaatio vaikuttaa hyvin eri tavalla riippuen siitä, että onko henkilöllä säästöjä vai onko hänellä velkaa. No tietenkin nykytilanteessa sitten myöskin tilanne on ehkä siinä mielessä myöskin mutkikkaampi, että välttämättä ne kiinteistöjen arvotkaan ei nyt sitten inflaation myötä ole kasvaneet, vaan paineita jopa siitä, että se saattaa alentua. Toisaalta myöskin arvopaperimarkkinoilla osakkeiden arvot ovat laskeneet hyvin paljon, eli ehkä nyt sitten tämä tilanne ei ole ihan niin selkeä, ja varsinkin monia asunnonostajia hän pelottaa sitten myöskin, mutta tavallaan sitten olisi ehkä hyvä myöskin ottaa huomioon, että reaalikorko on todella paljon negatiivinen tällä hetkellä. Ja tällä on tietysti paitsi yksittäisen säästäjän ja yksittäisen velallisen ihmisen kannalta, niin tietenkin myöskin suuri yhteiskunnallinen merkitys, että miten tämä varallisuus sitten jakautuu taloudessa. Tietenkin tyypillisesti ehkä vanhemmilla ihmisillä on säästöjä ja ehkä tietenkin rikkailla ihmisillä on säästöjä, kun taas sitten nuoremmilla ihmisillä yleensä otetaan velkaa ja sitten pyritään maksamaan ne sitten sillä myöhemmillä tuloilla. Eli sitten tällä on myöskin tämmöisten sukupolvien välisen tasa-arvon kannalta merkitystä, mikä inflaatiovauhti taloudessa on. Puhutaan sitten seuraavassa videolla tarkemmin suhdanteista ja suhdannevaihtelusta. Palataan silloin.